Hey lovelies, it's your girl Didi and you're welcome to my channel. How are you all doing? I hope you're doing amazing. So today we'll be listening and reacting to, Finnish police chasing a half-naked drunk guy. Oh my gosh. And the guy is actually a cyclist. So, let's get to it. Listen and react. Ajatso paistaa ja kolikkoa taskussa. Kyllä kaukaa katsottiin, että auto teillä joku mutkittelee ja sitten jättiin sen lähemmäs, niin sinähän tämmönen isäntä ajeli keskellä ajokaista ihan mutkille pyörille ja takapuoli paistoi niin reilusti yli puolivälin. Pitäisikö se vähän kyselle kuulumisia? Päivää! Onko vielä pitkä matka? Mene sinne! Menehän heti seuraavasta risteyksestä tuonne pyörätien puolelle. Missä? No niin. No niin, nyt kato. Vauhti ne kukkaskas. Ajohan oli niinku vaarallisen holtitonta, että tietenkin olisi ollut niinku halu se pyssäyttää ja sanoa, että taluttaa tuossa kunnossa pyörää. Sieltä se tullut. Hei! Pyssäätä! Pyssäätä! Ei voi! Ei voi! Ei voi! Ei kertaakaan. Ei tuo olisi pysähtynyt muuta kuin piikkimatolla, jos sille. No, meidän puolesta tavoite on saavutettu, eli saatiin tämä liikkuva pajatso tuonne pyörätiin. Sävypokaa aillista. But why is he showing his bare ass though? Like, he definitely needed help. Because even when he was asked to stop, he was shouting, I can't, I can't. Finland looks like a very happy country, you know, like its citizens are just really happy and fun people. It's the way the policemen were still laughing for me. That was hilarious though. Let me know your thoughts in the comment section. Give this video a thumbs up, share it, subscribe to my channel, and I'll see you on my next video. Have fun.